Punnituksissa Ursin painoi 74,7 kiloa sekä hänen vastustajansa Sampo Pesonen 77 kiloa. Tämä ottelu käydään 3x2 minuuttisissa erissä. Hyvä Sampo, sulle tuli. Oi, hyvä. Just näin. Ja takasin. Tää senkin potkuus potku, niin heti torjutti pois. Töitä vaan, töitä vaan. Hyvä. Oi, hyvä. Ja uudestaan. Aivan Sampo. Härnää vaan, sitä hän potku sinne väliin. Härnää. Potku. Nyt, hyvä, jatka. Oi, ja vartalo. Vartalo, älä anna tilaa, pidät siellä köysissä. Ja takaisin, nyt, hyvä, ja vartalo. Oi, hyvä. Oi, ja potku, jatka. Hyvin osuu, just näin. Vasen. Aivan. Tänne vasen. Hyvä. Oi, loistavaa. Hienoa Sampo. Keskustaa, just näin. Ylänti alle, potku perään. Vasen. Ja vasit. Odota alhaalta ensin. Sit voidaan vasen. Oi, hyvä. Just näin sulle tuli. Hienoa. Hyvä, just näin. Lyö väliin! Lyö ja potku! Oi, ja potku perään! Potku perään! Oi!
töitä! Töitä! Kaikki uppoo! Töitä! Ja nyt ajoin! Kolmi! Kolmi! Oi hyvä! Uus! Uus! Kolmi! Oi hyvä! Uus! Oi! Käännä! Kolmi! Kolmi! Ja tämän ottelun voittajana tuomariäänin 3-0 punaiseen kulmaan Janne Urstyn.